Sitten vielä ei saa puhaltaa. Sitten katsotaan, että kaikilla on kamerat valmiina. Mulla on. Lauletaanko me Meridianalle? Ja? Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Meridiana, paljon onnea vaan. Nyt saa puhua. Wow, hyvä! Oli nopeasti tehty. Voimme sytyttää uudestaan, koska... Luis haluaa vielä laulaa englanniksi. Joo. Okei, odota. Nyt kokeillaan englanneksi. Okei, jos olet englannin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Meridiana. Happy birthday to you. Hyvä, puolta! Hyvä! Osaisiko Oksana vielä vaikka venäjäksi? Днем рождения тебя, днем рождения тебя, с днем рождения Меридиана, с днем рождения тебя. Okei, hienoa. Onnea Meridiana. Mä tän ei sopala. Oh,